Liikenne- ja viestintäministeri Anne Berner, miten näette hyvän omistajuuden asuntosijoitustoiminnassa? Mä näen tärkeänä sitä, että meillä on monipuolista omistajuutta ja silloin kun puhutaan asunnoista, me tuotetaan palveluita myöskin yksityisen markkinan kautta sillä, että ihmiset ovat valmiita omistamaan asuntoja, sijoittamaan niihin, ylläpitämään niitä ja pitämään niitä kunnossa ja tarjoavat sitä kautta sitten mahdollisuuden toisille hakea vuokra-asuntoja. Ja sitä kautta me toisaalta myöskin tuodaan työmarkkinoihin ja työssäkäyntialueisiin liikkuvuutta, mahdollisuutta siirtyä paikasta toiseen ja myöskin enemmän joustavuutta. Ja sen takia on äärimmäisen tärkeää, että meillä on pitkäjänteisesti omistettuja asuntoja, jotka ovat vapaasti käytettävissä vuokrakäyttöön. Muutenkin olen pitkäjänteisen omistajuuden kannattaja ja uskon siihen, että pidetään huolta meidän taseesta ja siitä, että me luomme arvoa sen omistajuuden kautta. Ja tässä asuntopuolella me luodaan myöskin arvoa ja mahdollisuuksia. Mä luulen, että asiakkaiden kannalta on ehkä entistä tärkeämpi se, että nämä sopimukset ovat tietyllä tavalla joustavia ja mahdollistavat myöskin sen työssäkäynnin vaihtumisen ja liikkuvuuden. Ja se on varmaan tietyllä tavalla omistajille omanlaisensa haasteen, että ei ole ehkä samanlaista ennustettavuutta kuin mitä on aikaisemmin ollut. Mutta siitä huolimatta mä uskon kyllä aina siihen, että meidän on panostettava asiakkaisiin ja asiakkaiden etuun. Ja silloin yleensä myöskin markkina toimii ja myöskin arvon syntyminen on paras mahdollinen. Näettekö hallitusohjelmassa tärkeitä avauksia asuntosijoitustoiminnalle? No mä luulen, että hallitusohjelman läpileikkaa oikeastaan kaksi keskeistä teemaa. Toinen keskeinen teema on normipurku ja sitä kautta syntyvät paremmat edellytykset tietyllä tavalla myös omistajuudelle. Ja tämähän on myös eräänlaista yrittäjyyttä, jossa sitten huolehditaan siitä, että voidaan synnyttää toimivia vuokramarkkinoita. Ja toisaalta on digitalisaatio. Ja mä uskoisin, että sinänsä digitalisaationkin kautta voisi löytyä niin kuin kevyemmät ja ketterämmät tavat, mutta sekin ehkä edellyttää sit tietynlaista sääntelyn purkua tässä tämänkin toiminnan yhteydessä. Mutta nämä ovat ehkä ne kaksi keskeistä tavoitetta, jotka meillä on ja täytyy sitten katsoa, että miten yksityiskohdat paremmin kehittyy. Vielä haluaisin sanoa teille, jotka omistatte asuntoja, pitkäjänteinen omistajuus kannattaa aina. Se luo arvoa. Omistajuudesta on hyvä pitää huolta, pitää kunnossa se mitä omistaa, huolehditaan taseesta, mutta tehdään se siten, että me palvelemme asiakasta ja asiakkaiden tarpeita. Se vaatinee tulevaisuudessa entistä enemmän joustavuutta ja ymmärrystäkin, mutta pitkällä tähtäimellä uskon myöskin siihen, että se palvelee myöskin teitä omistajina.